Joo, ei se ole ihmekään. Varmaan menee toi kautta kyllä. Noin päin. Yrittäkää ihan kunnolla tänne päin edelleen. Käännä mun pää saat käännä. Kun rölli on lähtenyt tuolle viitosesteelle, niin siinä vaiheessa sä vielä pakitat sun valssilla itseäsi tänne. Sen jälkeen, kun se on tullut yli, sä pysähdyt ja lähdet uudestaan kiihdyttää, jolloin rölli on jo saavuttanut sut. Ajatus olisi paremmin silleen, että näyttää. Jos rölli lähtee tonne päin, niin sä kannat sen valssin valmiiksi tänne päin, että sulla ei pysähdy vauhti missään vaiheessa, vaan että rölli tekee mahdollisimman pienen tien, ja vaikka se tuosta kaarattaisikin pikkusen, sulla on vaan pikkusen huolellinen ohjaus sille, että se menee putkeen, jolloin sä pääset siitä etemmästä tänne päin. Joo. Eli koira ja mene! Hei, tonne asti hyvä. Joo, tosi. Eli älä luovuta, vaan pistä se menemään rakentumaan itsesi oikea este. Sun ohjauksessa ei ole edelleenkään mitään vikaa. Me voidaan muuttaa sitä, että sä liikut tuon siinekkeen ohi justiinsa. Sä teet saman mitä äsken. Eikö se ole sitä? Aha, siitä, joo. Antaa suoraan. Koko. Missä on ollut reenissä? Röllin kanssa niin ei jää tästä jankkaamaan tää jää läksyksi.